Mun nimi on siis Sari Mikkola, toimin täällä Kelassa kehittämisen asiantuntijana ja Kelatietoa sote-ammattilaisille projektin projektipäällikkönä. Me ollaan tosiaan Kelassa käynnistetty nyt tällainen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille suunnattu koulutuskokonaisuus, jossa tuotetaan näitä avoimia verkkoseminaareja sosiaaliturvajärjestelmään ja erityisesti Kelan työ- ja toimintakykyä tukeviin etuuksiin liittyen. Mutta mennäänpäs nyt sitten tämän päivän varsinaiseen aiheeseen, eli tähän työikäisen asiakkaan työkykypolkuun. Tämä webinaari koostuu kolmesta aiheesta, eli tarkastellaan vähän niitä Kelan etuuksia ja palveluita, jotka voi ajoittua asiakkaan sairastamisen alkutaipaleelle. Puhutaan vähän työkyvyn arvioimisesta ja asiakkaan työssä selviytymisen tukemisesta. Sitten me tarkastellaan sitä asiakkaan tilannetta sairauden pitkittyessä, kun se työ- ja toimintakyky ei sitten palaudukaan odotetusti ja ensivaiheen toimenpiteillä, vaan on tarpeen arvioida asiakkaan kuntoutustarvetta ja pohtia vähän niitä tarvittavia kuntoutustoimenpiteitä noin niin kuin Kelan palveluiden näkökulmasta. Ja sitten webinaarin loppupuolella tarkastellaan tilannetta siinä vaiheessa, kun asiakkaan sairaspäivärahan enimmäisaika alkaa jo täyttyä, olla käytetty, mutta se työkyky ei ole palautunut. Ja sitten ollaan siinä tilanteessa, että haetaan kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä. Sen lisäksi webinaarin loppupuolella kuulette myös vähän vammaisetuuksista, jotka jää harmillisen usein vähän vähemmälle huomiolle. Eli meillä on siis monta aihetta tähän aamupäivään. Kouluttajina meillä toimii joukko Kelan asiantuntijalääkäreitä ja etuuksien suunnittelijoita. Ja kuljetetaan tässä koulutuksessa mukana myös tämmöistä kuvitteellista asiakasesimerkkiä. Jussiksi olemme hänet nimenneet. Ja toivotaan, että nämä tänään esiteltävät asiat saisi sitten vähän konkretiaa alleen tämän Jussin esimerkin kautta ja nivoutuisi paremmin sinne teidän arjen työssä kohtaamiin tilanteisiin. Nyt meille tätä Jussi-asiakasesimerkkiä tulee avaamaan Outi Saarnisaari. Ole hyvä, Outi. Joo, tervetuloa minunkin puolesta tähän työkykypolkukoulutukseen. Ja mä oon asiantuntijalääkäri Outi Saarnisaari Vakuutuslääketieteen keskuksesta. Ja mä käyn läpi tässä tämmöistä asiakasesimerkkiä, jonka valossa sitten tulevissa esityksissä käydään läpi näitä Kelan toimeentuloon ja sitten työkykykuntoutukseen liittyviä asioita. Ja tämä asiakasesimerkki on täysin kuvitteellinen. Eli käydään Jussin myötä läpi sairastamisen polun vaiheita ja mahdollisuuksia sitten, miten me voitaisiin Jussia ehkä jopa paremmin tukea kuin miten tässä tapauksessa käy. Eli Jussi on 35-vuotias perheellinen mies ja hänellä on asiat elämässä aivan mallillaan. Hän työskentelee sähköasentajana ja hän on työskennellyt pitkään tässä työssä, mistä hän pitää. Hän on edelleen kiinnostunut siitä omasta työstä ja työtä on riittänyt. Ja Jussilla on tosiaan perhe ja lapsia ja hän harrastaa lentopalloilua. Mutta sitten käykin niin, että lentopallossa hän liukastuu palloa tavoittaessaan ja kaatuu nilkkansa varaan. Nilkka turpoaa voimakkaasti alkuvaiheessa ja hän toteaa, että eihän tästä työstä oikein tällä taida tulla yhtään mitään. Työmaa on isolla kerrostalotyömaalla ja siellä turvonneen nilkan kanssa liikkuminen on vaikeaa, ei onnistu oikein hyvin. Ja hän sitten hakeutuu työterveyshuoltoon, että pitäisi se nilkka katsoa, että miltä se oikein näyttää. Ja alkuvaiheessa näyttää siltä, että tämä olisi tämmöinen tavallinen nivelsidevamma ja päädytään siihen, että 2 viikkoa voisi olla hyvä aika nyt leputtaa sitä nilkkaa ja olla pois. Ja työterveyslääkäri päätyy siihen, että sairauspoissaoloa suositellaan 2 viikon ajaksi. Ja Jussi jää tässä tilanteessa sitten kotiin ja koittaa mahdollisuuksien mukaan lepäillä mahdollisimman paljon, jotta se sitkeä turvotus alkaisi rauhoittua. Yleensähän tämmöisen tavanomaisen nilkan nivelsiteiden, niin kuin nilkan nyrjähdyksen, nivelsiteiden venähdyksen toipumisaika on 1-3 viikkoa.
Mutta sitten nilkan turvotus ei oikein ota laantuakseen. Se jo jalalle varaaminenkin on kivuliasta. Ja vaikka on miten lepäillyt, niin tilanne ei ole kohentunut juuri lainkaan. Ja Jussi päätyy hakeutumaan uudestaan työterveyslääkärin vastaanotolle. Ja aletaan miettiä, että olisikohan tässä kuitenkin käynyt vähän pahemmin. Ja hän saa lähetteen röntgeniin ja tarkoituksena arvioida, että olisiko siellä kuitenkin murtuma, vaikka alussa se tilanne näytti lievemmältä. Sairaspäivärahaa lähdetään hakemaan edelleen 2 viikon ajaksi. Röntgeniin on ajanvaraus ruuhkautunut ja ajan saaminen viivästyy, mutta kuva saadaan kuitenkin otettua tässä ennen sitten seuraavaa arviokäyntiä. Ja sitten tässä 3. käynnillä tuleekin esille, että kyllä valitettavasti siellä nilkassa on murtuma ja se näyttää siltä, että se on sen verran hankala, eikä mitään luutumisen merkkejä siinä ole nähtävissä, joten leikkaushoidon mahdollisuudet on syytä arvioida ja lähetetään sitten Jussi kirurgille tämän leikkaushoidon arviota varten. Ja kuten kuvasta näkyy, niin jalalla liikkuminen itsenäisesti ei oikein onnistu, että tarvitaan kyynärsauvat. Jalalle varaaminen on todella hankalaa, eikä se tietenkään ole järkevääkään, kun siellä on selkeä murtuma. Sairaspoissaoloa sitten jatketaan 4 viikon ajaksi, koska on tiedossa, että näihin kirurgin konsultaatioihin tahtoo olla jonoa. No sitten tilanne tahtoo vähän pitkittyä tässä vaiheessa. Kaikki tiedämme, että jonotilanteet tahtoo olla vaikeita ja silloin kun kyseessä ei ole kiireellinen asia, niin heti ei pääse. Eli sitten sairaspoissaoloa joudutaan jatkamaan vielä lisää. Mutta sitten seuraavalla käynnillä Jussi on päässyt kirurgin arvioon ja todettu, että kyllä, tämä leikkaus on sillä, leikkaus on tarpeen ja tehty lähete tätä leikkausarviota varten. Ja se on kuitenkin tarkoitus kiireellisenä toteuttaa, koska se leikkaushoito pitää toteuttaa ennen kuin se luutuminen lähtee siellä millään tavalla käyntiin. Ja leikkauksen jälkeen hän on odotettavissa, että se jalka kipsataan useamman viikon ajaksi, eikä se työskentely hänen työssään sähköasentajana kerrostalotyömaalla ole mahdollista tässä tilanteessa. Eli työterveyslääkäri arvioi, että sähköasentajan työhön kerrostalotyömaalle hän pystyy palaamaan vasta sitten, kun jalka kestää kuormitusta ja tavanomaista kävelyä. Eli haetaan tässä sitten sairaspäivärahaa edelleen 3 kuukauden ajalle ja tehdään samalla tämä työterveyshuollon 90 päivän lausunto. Näistä sitten myöhemmin tarkemmin enemmän. Sitten leikkaushoidon ja kipsin poistamisen jälkeen nämä Jussin ongelmat valitettavasti jatkuvat edelleen. Jalka on kipeä ja jäykkä, eikä työhön palaaminen onnistu. Sairaspäivärahaa päädytään hakemaan edelleen uudelleen 3 kuukauden ajaksi ja Jussi ohjataan varmuuden vuoksi vielä kirurgin arvioon ja sinnekin pääsy todennäköisesti kestää. Sitten siellä seuraavalla käynnillä tulee esille, että uutta leikkaustarvetta ei ole, että jalassa on leikkaushoidon keinoin tehty se, mikä on voitavissa ja Jussi ohjataan nyt omia harjoitteita varten kuntoutukseen työterveyshuollon työfysioterapeutille ja toimeentuloksi haetaan edelleen sairaspäivärahaa. Ja sitten päädytään myös siihen, että sairaspäivärahaan, niin kun päättyy tämä kausi, niin lähdetään hakemaan myös kuntoutustukea siihen jatkoon. Eli tässä tämä tilanne on pitkittynyt, jalka on saatu niin sanotusti hoidettua, mutta kipuilu, turvottelu jatkuu ja näyttäisi siltä, että myös työkyvyttömyys jatkuu. Mutta sitten päädytään tähän ikävään tilanteeseen, josta äskenkin Kelan näiden työkyvyttömyyseläkkeiden osalta saatiin tietoa, että usein nämä työkyvyttömyyseläkkeet hylätään tässä vaiheessa. Ja käytännössähän potilaalle siitä seuraa vain ikäviä asioita. Eli kuntoutustukea ei myönnettykään ja Jussi hakeutuu huolestuneena työterveyshuoltoon. Hän on huolissaan siitä, miten pitkä sairastaminen kestää, miten perheen talous kestää tämän pitkän sairastamisen. Perheen asuntolainan lyhennysvapaa on jo käytetty ja toimeentulo ja lasten harrastusmaksujen kanssa tahtoo olla tiukkaa. Jussi on alkanut kuormittua, hän valvoo ajoittain öisin ja murehtii perheen taloustilannetta ja mielialakin alkaa tässä pitkän sairastamisen myötä alentua.
Lentopallon pelaaminen on tietenkin jäänyt, ja kuten muukin liikkuminen, ja aika tahtoo kulua televisiota katsellessa ja tilannetta murehtiessa. Ja myös kivut tuntuu tässä vaiheessa lisääntyvän. Eli Jussin tilanne, tavanomainen tapaturma, hoitokin kohtuudella järjesty, mutta toipuminen ei lähtenyt oikein käyntiin. Tuli kipuongelmaa, taloushuolia, univaikeuksia, mielialaongelmia. Ja tässä tilanteessa alkaa miettiä, että oltaisiko jotakin voitu tehdä toisin, että oltaisiin vältytty tältä ikävältä tilanteelta. Ja tässä sitten tulevissa esityksissä ajatuksia ja mahdollisuuksia siitä, miten me voitaisiin tukea sairastumistilanteessa paremmin, että tähän pisteeseen ei päädyttäisi.